Tervetuloa The Long Darkin pariin. Ja täällä on vauvoja kanssa, voi puhua tälleen. Zoomataan nyt vähän kauemmas. Näin kauemmas. Näin on hyvä. Oh, good boy. Ja hiekkalaatikko ja ollaan kuoltu aika monta kertaa. Älä kuule vauva siinä ja mua ärsytä. Ota, mä saan liikkua tätä hiekkaa. Sinä kuule et koske siihen. Ei. Kattokaa mitä se tekee. Mä ei pysty. No lopeta, et sä ole pelaaja tällä kertaa. Vauva lopeta nyt, saman tien. Sä et pelaa nyt. Älä koske siihen enää. Ymmärrä. Joo, tätä. Ei! Älä koske siihen kaveri. Ottakaa maita hyvin. Niin jatketaan. Joo, mä kyllä tiedän, no. Älä koske siihen edelleen. Mikä sun himo on? Voit opeta saman tien. Älä tee noin. No niin. Taustalla saattaa kuulua jotain, mutta älä vihdoin te voivat lopettaa tämän ärsyttämisen. Poimitaan. Alle tunti pimeyttä päivällä aloin. Oh no. Tää peli on nähtävästi päivittynyt. Ja täällä on nyt erilaista näkyy. Ja kaikki on, mun mielestä tää on tosi hyvä. Ja tästä mä oon vähän huomannut. Joo. Ja mitä kaikki, onks mitään vaatteita näille? Mä voisin laittaa tähän, pue päälle. Mulla on 2 pue päälle. Samanlaista ihan. Jos mun täällä mitään ei ja ei. Sä koskit kumminkin vauva siihen, mitä mä sanoin sulle edelleen, lähti karkuun saman tien. Ei mitenkään nyt lähti. Ja ulkokerros. Okei, meillä ei oo enempää. Me tuntuu miinus 20. Ei, älä itke. Tuntuu miinus 20 ja nyt me lähdetään. Hiljaa. Et koske siihen. Siihen ei saa koskea. Mä haluaisin ajaa täällä. Älä! Tahma! Nyt vauvat saa riittää. Olkaa hermostuttava. Oliks täällä mitään? Hiljaa! Tässä ei tuu mitään tästä kuvaamisesta. Ja hiljaa. Mä käytin katsoa toi mun mielestä. Ja ihan suusuppuun. Antaa nyt se huuto. Sori, jos se sattuu korviin, mutta mä en nyt tiedä mitään. Huutakoot sen mitä jaksaa. Joku mä olisin kuullut, että susi olisi tullut mun kimppuun. Hei! Mä haluan tietää, onks mun puukkonit vastaan. Ei nähtävästi, joten Rino. Mihin me lähetään? Mä en tiedä mitä mä teen täällä Long Darkissa. Ja ping ja ping. Täällä ois, mihin paikka mä voisin mennä. Tässä pelissä ei vieläkään voi hyppää, kun on ärsyttävää. Mitä? Alkaa tulla pimeä. Täällä on kylmä. Mikä pudota houkutin? Mulla on sellainen. Hiljaa. Joo. Pudota houkutin. Miksi se voi sanoa, että pudota? Mulla ei oo houkutin. Aikaan täällä jättää. Mä en päästä täältä minnekään. Täällä ei oo mitään täällä paikassa. En tunne käsiäni. Selvä. En minäkään tule sua. Oho!
Olisi pitänyt vaan jäädä sinne, mutta nyt mentiin. Mentiin. Go, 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 go. Näettekö mä keppejä? Polttoainetta ei ole. Ei haistaa liian kauas siellä. Sitten tuli trrrr ja ping. 10 minuuttia. Mä tajusin vasta nyt, että se nuotio meni pois. Sytään tuli, ettei tuu niin nopea. Sehän onnistui hyvin, tietenkin. Mä olen mestari tekemään tulen. No niin, ollaan tässä lämmittämässä itseämme. Sulata lunta, vielä vettä on, millä on aika paljon läkäpää, ettei lämmitä. Ja... Ja nyt aletaan kuluttamaan aikaa. Tunti, se saa katsoa pois. Tää tuli ja... Mitä mä tein, mä vahingossa. On niin kyllä mä en osaa ajatella. Sitten osaa ajatella täällä. Mitä? Mä oon taas... Mä menen väärään suuntaan ja... Mä kuolen. Kylmä sää. Apua. Mitä mä voin tehdä? Selvä. Älkää vaikka tuosta. Minä menen pois. Ja mä teen nyt näin. Tämä tallennus poistetaan. Kertotaan miksi. Ja me tehdään uusi. Ja ollaan nyt eri paikassa. Mä en suostu elää tuolla. Ja Mystery Lake. Tässä lukee ihanteellinen uusille ihmisresurssit. Viljelyt ja viljeluonto ovat tasapainoisia. Tää on tosi hyvä vaikka mä aloittelijalle. Entäs tämä kokeneille pelaajille? No mä oon oikeastaan kokeneille. Pelaaja saa runtella rannikko, jossa on paljon suojaa ja resursseja. Varo villieläimiä. Ja sitten keskeisille pelaajille. Nämä ennen kukosta hetken. Edistyminen. Mä olin tässä. Te edistynyt on haastavaa. Ihme. Edistyminen pelaaja erikoisolinen huolestusalue. Tää on uusi. Edistynyt pelaaja hyytyöntä ja mä tiedän. Edge Place on ollut täällä. Ja tää oli niin epätoivoa ja kaikki. Mä menen. Selvä, mä menen Mystery Lakeen. Mä silloin viimeksi kuolin sinne, mutta mä en nyt kiinnosta vahvista ja tehdään vaikka mikä vaikka tämä nimi. Mä siinä kiinnostaa. Matika joka Mystery Lake. Et saada tän videossa alkuun. Tässä ei ole mitään järkeä tässä pelissä. Alkaa hermostuttamaan. Hän on yhtä kotona yksi kun kello sisällä. Ei ole tää ääni. Peter Hellerte lonta. Mä aloitan täältä, joka keskellä ei ollut mitään. Mutta se vasta sieltä. No niin, nyt meillä löytyy ainakin se. Kute ansa, joo. Kangasta. Eipä silleen haittaa. Kyllä täällä on ihan helppo olla. Pitää vaan löytää nopeammin ja nopeammin. Silloin mä olen aika hidas laittaa. Tää kassakaappi. Mä en osannut tätä silloin. Mutta... Kai nyt osaan. Tästä on sellainen ting ääni kuin tavallisesti. Kokeillaan tänne päin. Ottakohan te vähän ääntä, että mä kuulen. Hetkinen! Se on tässä lähellä se on.
Vaihtaisi paikkaa. Selvä. Ei. Jäädäpä tossa. Käytän aika kauan tän tekemisessä. Mä vaan osaan näitä hyvin. Ai! Stop! Sekin tässä on näin. Se aina vaihtuu näköjään. Mitä tää on? Löydän sen välillä. Mä en nyt katso tän myöhemmin. Nyt en enää alkamassa tappelepa sitä kassakaatin kanssa. Ei kumminkaan mitään hyvää. Aseittain. Toivottavasti kukaan ei tarvitse näitä. No ei tietenkään, se on luotu. Kukaan ei tarvitse, mä tiedän sen. Sitä ei ole ketään muuta. Ottakaa. Kertokaa. Ja tämä myrskyly. 2. Työpöytä. Mä hoitan nyt. Työpöytä, puukkotarvia. Tää. Mä voin tehdä vaan 2 asiaa. Tyhjä muovirasia. Tämän taisin kattoa. Täällä on kirja ja ei, auttakaa. No niin. Jatketaan. Tuo oli siihen. Ja sitten... Mitäs täällä on? Puuvilla pipo. Mennään katsomaan. Aivan metallisäilös, mä ihmettelen, että mitä. No, kuulepas. Mulla on kädessä toi yksi. Tää haluu karkkeja. Tää vauva. No ota siitä sitten yksi vielä toiseen käteen ja sit lähet. Mutta minä lähdin heti saman tien. Moikka vauva. Mene. Et. Push. Mä otan tästä karkin nopeasti. No niin, jatketaan. Tuotteisiin. Laitetaan tää ulkokerroksia. Sitten siinä kerros, miltä se näyttää silloin. Ne samanlaiset. Okay. Noin. Lukukaappi. Joka ei ollut lukittu. Tyhjä. Niin se. Hätäsimulaatti. Tää on hyvä. Tiidri, karkki nopeasti suuhun näin. Naposin pitäis ottaa tässä nopeasti. Hyvä, no niin jatkaa. Tämä ei kelpaa, se ei kelpaa. No niin, jukkakaappi, mä en enää pelee suka.
en tiedä. Me pitää tehdä siinä. Tässä on mitään järkeä. Oikeesti. Hän on oikeesti, siitä on ärsyttävää. Minä aina eri paikkaan sitten. Okei. Olisiko tänne vielä? Oho. Tässä kaupassa on joku kivääripatruuna, mua ei kiinnosta nää. Mä en enää tee tätä. Sain jo yhden ja mä en enää jaksa. Onks tää kaikki näkyy? Siinä on vielä puu. Ja siinä on vielä kirja. Kaikki putetaan tänne. Metallisäiliö. Mä lähden täältä. Hei hei. Ja nähdään vuoden päästä. Terve maailma. Minä olen täällä. Ei näe susia. Hyvä asia. Tuolla on joku. Oh no. Täällä on varmaan joku keskittää. Täällä on se ihminen mun mielestä. Vai oliko? Ei täällä ole mitään ihmistä. Muistelen väärin, täällä on vaan kuusi puuhalko. Jos on täällä löytyy se bovi. Kerran mulla oli tää ase ja mä ammuin karhua 2 kertaa eikä se kuollut. Mä ammuin sitä päähän, sitten uudestaan päähän. Sitten mä ehtisin just ampua sitä jalkaan. 3 kertaa käytiin ja ei. Se vaan hyökkäsi mun päälle ja voitte arvaa, miten mä melkein kuolin siihen. Mutta mä pääsin just karkuun ja mä ammuin nopea suden. Se karhu tulisi mun perään, mä onneksi näissä oli jotain. Mä en tiedä sinne takas sen takia, koska mä tallennan tähän tää peli. Nähdään sitten ensi kerralla. Tänne mä jätin tällaisia. Hyvä, tuli. Ja jätin tänne kivääripatruunakin, se on arvokasta. Ja ladataan sekin tänne aseeseen. Ja nukutaan ja jatketaan sitten ensi kerralla. Ja video on tässä. No niin, nähdään ensi kerralla ja muistakaa piloteet tykätä. Ja se oli tossa täällä ja nyt nähdään. Moikka!